Jengi tapa. Mihin ampuu? Vasemmalla hutilla vihreä merkillä ukko. En tiedä onko muita. Ammun joksun sitä suoraan päähän. Vahingossa. Onks se hutin takana? Huijaamaan. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu vittu. Ota tänne oikealle sitä vastaan. Mä en tiedä missä sen kaverit on. Onko niitä täällä jossain? Sori, olisi pitänyt tietysti viettää se assisti, mutta... Mä en muistanut niitä, kun pappa liikassa niistä ei hyötyä.